Kyllä, tässä viime päivinä on miettinyt näitä, näitä oman elämän vaiheita. Sitä välillä aina niin kuin luulee, että kyllä tästä kuntoutuu aikaa myöten. Taas on vuosi vaihtunut ja tammikuun hyvä matka eteenpäin meni. Ei oikein aina näytä realistiselle tämä mun tulevaisuus ja ne haaveet, mitä aina muodostaa siitä. Toki kyllähän nämä on jo vuosikausia sitten jo tietty tämä on tämä hoitosuunnitelma on jo aloitettavissa tehdessä, että tulee ole haasteellista. Ja niin se kyllä osoittautuu, että se on. Niin kauan kuin ihmisellä on toivoa ja se on realistinen, mahdollinen asia, sitä uskaltaa haaveilla ja asettaa jotain tulevaisuuden suunnitelmia ja tavoitteita. Mullakin välillä aina näyttää, niin kuin, että tämä lähtee parempaan suuntaan. Mutta kertoo sen jälkeen, sieltä tullaan sitten aina alas. Sitten tulee sellainen kysymys, että miksi edes yrittää? Oma sellaisen luonteen, että ei anna periksi. Uhallakin haluaisi päästä takaisin työelämään. Kaikkeen. Mut mun kohdalla se on niin 50-50 mahdollista tai ei. Tämä historia nyt ei näy kyllä lupaavalla taas tällä hetkellä, mitä haluaa ja missä nyt mennään. On se epätietoisuus, kun olisi jotain näyttöä. Miten oma ehkä etenee, ehkä ei. Kaikki on vain pelkkää spekulointia, kun ei voi tietää. Miten paljon kannattaa yrittää, ettei tee vain tyhjää työtä. Koska ne pettymykset on taas niin isoja, että ne taas on. Taas oma juttunsa. Mullakin on tilanne se, että saattaa mennä niin yli, että se henkinen pahoinvointi niin ei oikein päiväkausia, niin vaikkei syläisi mitään kuin vaan oksettaa ja yököttää ja kuvottaa. Koittaa jotenkin tämän masennuksen kanssa selvitä.
se on ihme jo tähän mennessä, että mä oon niinku näinkin hyvässä kunnossa psyykkisesti. Kun jos mä kertoisin kaiken, mitä mulle on tapahtunut viimeisen 40 vuoden aikaa, niin en tiedä. Moniko kykenisi edes uskomaan sitä. Kun mun pitäisi olla jo mieltäni sairastunut kaikki sen takia. Ja enkä tiedä, kuinka paljon mun kestää psyykkistä taitaa. Siinäpä se voi mun mitään tietää. Se on tosi harvinaista, että on vaikea aikoja muistaa, niin sillä mäkin on videoilla mulla nämä vuodet. Vuodet aina, kun joutuu miettimään, että miten, milloin mitäkin tapahtuu, kuinka kauan siitä aikaa, niin ei tahdo. Se on, mä oon varmaan nyt jo niin kuin aiemminkin siitä puhunut, niin yli 10 vuotta tulee, ehkä 12. Mä aloitan mun pienen ympyrän sisällä. Mä oon niinku tästä taloyhtiöstä, missä mä nyt asun, niin tuona aikana, niin se on -500 metriä, minkä kävellen pääsen tästä liikkumaan. Ja enkä mä voi kävellä jäädä silloin heti tultua takaisin sitten. Koska mulla nämä kaikki oireet, nämä on niin voimakkuusasteeltaan niin isoja. Jos ne olisi mietoja, niin ei mulla olisi mitään ongelmaa tällä hetkellä niin sanotusti. Mitään ongelmaa. Mutta mun tilanteessa se ei ole todellinen ongelma. Sitä oli vaikea ymmärtää. Kun nyt on hallituksen säästöleikkauksien myötä, niin mä en saa auton käyttöön mitään avustusta. Sitten jos mulla ei ole oikeutta liikkua kodin ulkopuolella yli 10 vuoteen, niin kestääkö ihminen oikeasti sellaista? Joutuu kotinsa vangiksi, ei ole liikkumisoikeutta. Niin se ei tunnu kovin. Mulla ei ole niinku mitään ihmisoikeuksia, siksi kun mä oon yllättäen sairastunut tällaiseen asiaan. Auto on ollut tästä ajasta valtaosaan. Vähän yli vuosi meni ilman, kun ei ollut. Ei ollut rahallisesti mahdollista pitää silloin. Kun enemmän pääsen vaikka tuossa terveyskeskus on noin 1,5 kilometrin päässä, mutta en mä pääse sinne millään mielenterveystoimistolle puhumaan näistä mun asioista ilman omaa autoa. En pääse Kelalle viemään mun papereita ilman autoa. Kaikki on tuossa lähellä, mutta sinne ei vaan pääse muuta. Ei polkupyörä auta. Valtio voisi järjestää mulle taksin, mutta se ei toimi. Mun aivot ei hyväksy sitä asiaa. Tulee taas pohjakohtauksia sitten. Eli nämä avustustoimet, mitä on tarjolla, niin ne ei vaan minulle ja kaikille muille, keillä on sama juttu kuin mulla, ne ei vaan toimi. Mistä olet sitten ihan niin kuin avun ulkopuolella. Lain suojataan, niin sanotusti. Tosiaan nolo siis lähtee aina kerjäämään koko ajan rahaa ja saa kieltävää vastausta. Koska vaikka työhistoria on tosi pitkä mulla. Matala palkka-alueella.
vaikka mä oon 40, niin mä oon 30 vuotta tehnyt töitä. No toki nuorena ne palkat oli eri juttu, se ei ollut sillä lailla, ei se ollut mitään verotettavaa, se oli taskurahaa. Siihen aikaan, kun mä opiskelin, niin pääsi suoraan, kun omiksista valmistuin, niin pääsi töihin jo ennen koulun alkua. Ei kun siis ennen koulun loppua. Kaksikymppisenä pääsi jo koko päiväiseen töihin elämään mukaan. Yrittäjänä ollut, mä oon vaikka mitään tehnyt. Sitten kun yhtäkkiä en pääsekään töihin, niin sitä ei valtio autakaan. Tuntuu, että miksi mä oon niitä veroja sitten maksanut ja muuta. Se on. Tää on joillekin hyvinvointivaltio, minun kautta sille huonovointivaltio. Se on aika karua huomata, kun yhtäkkiä ei niin kuin, et saakaan apua. Se mielikuva Suomesta, mikä on tullut kaiken kautta melkein, mitä on niin kuin luullut, niistä on huomannutkin, että mä oon vaan luullut väärin, ei se asia ollutkaan niin. Se, että saa joka kuukausi huolehtia, että mistä saa rahat elämiseen kaikkeen. Onneksi mulla ei ole luottotiedot mennyt. Toivottavasti ei mene, koska se tuottaa paljon lisää ongelmia. Mutta kun ei ole mistään oikein löydy sellaista niin kuin mitään positiivista toivoa, apua, eteenpäin vievää. Toivoa tulevaisuudesta. Se kun puuttuu, kun menee toivottomaan tilaan. Mä oon sitä vastaan taistellut ihan valtavasti. Mutta realistina, kun olosuhteet on mitä on, niin se on vaan fakta. Kun ei voi hyväksyä tätä, että en saa käyttää käsiä, niin käsillä tekevä ihminen, vähän tämmöinen taiteilijasielu. Monialatyyppi voisin tehdä melkein vaikka minkälaista. Ja on tehnytkin tosi laadasta laittaa työelämässä. Autojen maalailusta, kiinteistöhuoltoa, kaupalliseen alaan, karjahoitoa, rakennus, puusepään töitä, kirjanpitoa, mitä kaikkea. Mä en muista, mä oon tehnyt niin ihan sekatyömies, kaikkea mahdollista ja mahdotonta. Sitten kun et voikaan tehdä yhtään mitään. Just saa astiat tiskata ja se on siinä. Sitä kun etenee vuosia vuosia. Muutama tunti vuorokaudessa saa olla vaan aktiivinen. Sitten rupeaa menemään jo puhekyky, motoriikka, silmät ei enää kuvanna, reaalihetkeä. Aivot menee niin väsyneeksi, että ne ei enää tahdo toimia. Sitten voi mennä monta päivää ennen kuin taas toipuu jonkunlaisen kuntoon sieltä. Kun ei saa itsensä kuormittaa. Ja jos väkisin kuormittaa, niin sitten on pitkät ne lepoajat ennen kuin palautuu. Minun tylsää viettää koko päivä. Päivä toisen jälkeen, 2-3 päivää. 2 päivää, jos viettää vaan niin kuin, että on vaan sohvalla eikä tee yhtään mitään. Tää välillä pitää näköaistakin poissa, ettei väsy liikaa, niin mullainen tyyppi, kun ei oikein osaa olla huonekasvina, kun ei ole
vaihtoehto. Jos miettii sitä elämää tosiaan, että oot korissa, kivenheiton päässä, 12, ehkä jo 12 vuotta mä oon viettänyt tämmöisen pienen ympyrän sisällä. Niin, moniko ihminen maailmassa on joutunut ammoseen terveyden takia? Toki sitähän nämä on moni samassa mielipidevankeja, mutta se on taas eri asia, se on poliittinen asia, mutta niin kuin terveyden takia. Et ei ole mahdollista, eikä se karkaa maa mitenkään pois tästä. Hyvänä päivänä noin 5 kilometriä pääsen autolla tästä käymään vähän aikaa. Se on aika hermostuttavasta äkkiä tultava takaisin lepäämään, ettei tule kauheita oireita. Sitten jos vuorokausikin menee 12 tuntia sydänvaiskeita lisää myöntejä ennen kuin helpottu oloa, niin se on 5 minuutin altistuminen ja plus minus 12 tuntia toipumisaika, niin ei sitä kestä kovin usein itsensä kiusata sillä tavalla. Ei enää elimistökään kestä tällaista loputtomia. Se on jännä. Elämässä on melkein kaikki kielletty. Ei ole rahaa, enkä tiedä tuleeko olemaankaan, voinko alueella mistä, mikä maksaisi jotain. Ei voi olla harrastuksia juurikaan. Ei ole rahaa, ei ole kuntoa sellaiseen. Ei saa liikkua. Mä asun Suonijoella. En voi mennä. En pääse edes Iisvedelle. En Kuopio, en Rautalammille. En Pieksämäelle, en Kerkonkoskelle, en mihinkään. Siis mun pitää olla vaan tässä pienessä vankilassa. Mitä sitä voi suunnitella tulevaisuudessa? Invaliidina. Se on jännä, että mulla on kumminkin nämä kädet ja jalat kiinni mun ruumiissa, vaikka ei näitä voi käyttää. Aika ironista. Se on todella vahva invaliditeetti. Ja kun ei tiedä loppuuko tämä ikinä, jatkuuko tämä vielä toiset 40 vuotta, mä oon 40. Jos mä 80-vuotiaaksi elän, niin vielä pitäisi toinen puolikin tulla. Aika ei kuulosta kovin houkuttelevalle. Elämässä ei saa elää eikä mitään tehdä, niin se on aika outoa. Tällainen joutenpanttina oleminen, niin ei, se ei toimi kuin vielä. Ei ole tottunut semmoisen maailman, missä ei tee työtä leipänsä eteen. Sitten oletkin kerjäläinen sen takia, kun ei voi tehdä mitään. Se on todella nöyryyttävää olla tämmöinen loiseläin. Kyllä mä oon siis tehnyt kaikkea mahdollista, mahdotonta, millä, miten voisin kuntoutua. Mutta ei ole vielä, mistään ei ole tullut sellaista läpimurtoa, että mikä on se tie, mikä veisi mut niin kuin kestävän kehitykseen, että oikeasti rupeaisi tapahtuu tuloksia, mikä pysyisi. Kun hetkittäin tulee aina, näyttää niin kuin lupaavalle, että nyt lähtee niin kuin etenemään. Ja sitten taas niinku sukelletaan päällä suoriin. Se siitä. Turha toivo olikin se sitten. Kun nämä tapahtuu vuosi vuodelta. Miten enää kohta löytää motivaatio niinku mihinkään kuntoutumiseen, yrittämiseen edes, kun ei ole niinku mitään näyttöä vielä tunnistaa. Nämä hetken positiiviset tilanteet aina, kun
se on se pettyminen sitten, että no niin, se olikin vaan oletus. Ei ollut mitään jatkuvuutta sitten. Tämä on nyt todennäköinen. Luokii toivottomuudesta. No sehän on ihminen, mikä haluaisi elää, haluaisi kuntoutua, haluaisi kaikkea hyvää, niin on vaan seinät vastassa aina joka puolella. Ei mulla ole mitään itsemääräämisoikeuttamista, mä oon vaan niin kuin kaikki armoilla. Orja. Se ehkä kuvastaa tätä tilannetta parhaiten. Mä herään joka päivä päivään, missä mulla ei ole mitään hallintavaltaa omasta elämästä. Mä oon vaan oireitteni orja. Kerjäläinen. Mun pitää vaan saada aina hakemukset ja lausunnot kaikki läpi, että saan jostain jotain rahaa elämässä, että saa vuokran maksettua, laskut maksettua, että luottotiedot mene. Kaikki on aina määräaikaista ja katkolla ja ei voi mihinkään niinku luottaa. Epävarmuus on ainut, mihinkä voin luottaa tässä kaikissa tilanteissa. Ei mitään perustusta ole tällä elämällä, ei millään. Kaikki on vain semmoista tuuliajolla. Mä vaan sivusta seuraan kaikkia asioita, epäonnistumista ja kaatumista. Ja moni tietää, mitä kaikkea mä elämäni aikana tehnyt ja yrittänyt. Kaikki on romahtanut aina. Silloin jos mä rupesin jotain blogia kirjoittaa, niin en tiedä, uskoisiko kukaan näitä mun juttuja. Toki ne, ketkä on nähnyt, tuntenut mut koko mun elämän, ne on nähnyt nämä asiat. Mut kukaan niin kuin ihminen, kuka ei tunne mua, niin miten se voisi uskoa niitä mun juttuja storeiksi? Sillä mä en uskalla kaikille edes kertoa mua asioista, kun ne on siis liian outoja. Ihan ei tästä maailmasta vaikeaa. Näillä mennään. Kauhulla odottelen, mitä kamalaa tässä tulee jatkossa tapahtumaan. Että ihan sairasta. Hullu maailma. No, mulla on ehkä seuraavan blogin taas jotain järkyttävää kerrottavaa. Kidutuksen ammattilainen uhriasemassa. En oikein voi ymmärtää. Ei pääs kannata ymmärtää. Sellaista.